Morjesta, se on suur leuka täällä ja sikaaritestiä pitkästä aikaa ja tähänkin uusinta tässä kohtaa, nimittäin toukokuun loppupuolen testasin mahtavan Hoyo de Monterreyn ison pöllin ja ihan mukava keli tossa pihalla oli poltella, nyt siitä on sellainen puolisen vuotta ja kokeillaan talvisemmissa olosuhteissa nyt tässä sisätilassa sitä samaa pölliä, nyt on siis kyseessä Hoyo de Monterreyn Le Hoyo de San Juan. Tämä on siis valtavan kokoinen pölli, valtava iso kuubalainen jötkö. Ja viime keväänä minä tilailin tuolta Puolanmaasta. Ja tämä sai multa toukokuussa pisteitä 9.30. Niin nyt tietysti samalla katsotaan, että onko se muuttunut. Tämä on ollut hyvissä olosuhteissa tuolla humidyydessä. Ja on se vaan hyvän näköinen sikari. Siis tämä on tajuttoman siisti. Mutta tässä kyseisessä yksilössä on vähän eri väristä lehteä tuolla. Jalan lähellä oli tuommoista, mutta se ei haittaa mitään. Perinteiseen tyyliin aloitetaan tämä testaaminen poraamalla sitä. Ja tämä oli sellainen sikari, että nämä kun tuli alkuperäisessä laatikossa siinä hienossa 2-5 paketissa, vaikka siellä oli vain 10 sikaaria, niin kuin tilasinkin, niin se tuoksu oli jotain sellaista, että se olisi pitänyt kyllä tämän videon mukaan välittyä. Aivan loistava. Ja nyt tämä on ehkä vähän mietoontunut tämä haju. Tämä sikari itsessään ei tuoksu niin voimakkaalta, mutta siellä boksissa on se sama tuoksu kyllä. Nyt siellä on vaan asumassa. Muitakin kuubalaisia, siellä on kuhivaa ja muutakin näitä Hoyo de Monterreyta ja olisiko ollut joku kuopa siellä kanssa. Ja mutta hyvän tuoksunen maanläheinen perus kuubalaista nahkaa ja sellaista lannan aromia. Veto on aika hyvä. Tämä on ehkä enemmän tiukkaan kääntyvä, mutta ilma kulkee silti ja sikari on rakenteeltaan varsin pehmonen, niin kuin taitaa nämä kaikki olla, minä olen käynyt läpi, niin ne on erittäin tasalaatuisen tuntuisia ja kylmä maku on sellainen perus kuubalainen tuuba. Ehkä kermaan taipuva uloste ja sellainen niin kuin pehmeän voimakas, pehmeän pippurinen. Ei muuta kuin jättiläinen tulille vaan. Tämä voi olla sellainen mukavan parin tunnin sikaari. Täytyy katsoa, se on nyt 10:50, kun tämä syttyy, niin kauan tämä palaa. En varmaan lopussa muista kyllä taas, että piti katsoa. Heti alkuun niin ei mitään voimakkaita tai kitkeriä makuja. Ei voimakkaita eikä kitkeriä, mutta vahvoja, pehmeitä vahvoja makuja. Erittäin mielenkiintoinen jo heti alkuun. Tosi miellyttävä, sellainen oikein niin kuin roteva, pehmeä, vahva, mutta ei kitkerä eikä sellainen väkevä. Tää kyllä lupailee hyvin miellyttävää sauhutteluhetkeä. Erittäin hyvä. Pippuriin nyt tuli mukaan sellaista rouhittua musta pippuria kevyesti. Sekä valkopippurin häivähdys. Just tällä hetkellä ei ehkä mitään muuta mainitsemisen arvosta makua tarjoa. Mutta nääkin pippurit on hyvin pehmeitä. Tosi mahtava pölli. Pitää jatkaa tätä polttelua tässä ja videoidaan taas, kun on jotain sanottavaa ehkä puolivälissä. Ehkä jopa ennen sitä tai jo sen jälkeen tai viimeistään lopuksi, mutta eiköhän tässä nyt joku päivitys tule välistä. Katsotaan sitten uudemman kerran. Aina videon lopuksi tulee sanottu, että kiitos kun katsoit tämän videon, niin sanotaan nyt tässä vaiheessa kiitos kun katsoit tätä videota. Nythän tässä menee vielä pitkä aika, mutta sun tilanteessa siellä ruudun toisella puolella, niin jatkuu ihan tuota pikaa, kun menen tästä ovesta ulos. Kyllä se vaan pakkasta pitelee, mutta ei se mitään. Sikaari on silti hyvä. Täällä on melkein 10 ja näpit on jo jäässä, mutta tää on erittäin maukas, pehmosen voimakas. Ja tässä on sellaisia valkopippuri nyt ehkä se, mikä on nostanut päätä. Ehkä sellainen mustapippurin terävä puras on siellä taustalla taka-alalla. Mutta siis tässä ei ole todellakaan mitään häiritsevän vahvoja makuita, liian voimakkaita. Erittäin hyvä. Mutta kuten jo sanoin toukokuussakin, niin tämä tosiaan kertoo kyllä sen, että sikaaria poltellaan eikä mitään lelua.
veto on ehkä pikkasen tiukan puoleinen. Ei se nyt oikeastaan ole häiritsevä. Ei ehkä haittaisi, jos se olisi hieman väljempi, mutta toimii hyvin näinkin. Maukasta tavaraa. Katsotaan taas kohta lisää, kun se etenee. Ei huono. Hoijodimontari on nyt tullut tiensä päähän ja täytyy sanoa, että tämä on ollut kyllä ihan älyttömän hyvä kuubalainen sikari. Se on mielenkiintoista, että tässä on kuitenkin totta kai reilu kuubalaista makua. Kuubalaisen perussikarin maku on olemassa, mutta potenssiin parisataa. Tässä on ollut hyviä puolia paljon, mutta myös vähän huonoa. Tietysti, no sen pystyy polttamaan hyvin loppuun. Pystyisi polttamaan vieläkin pidemmälle, jos olisi se sikaripidike nyt alkaa jo sormia polttelee. Maku on edelleen hyvä. Pippuri on totta kai loppuun kohti voimistunut, tai miten niin totta kai, mutta on kuitenkin. Ja tässä oli yhdessä vaiheessa sellaista, että tämä vähänpalo vino joutui vähän korjailemaan tulta antaa vähän toiselle sivulle. Se ei ollut suuri projekti ja ehkä siinä vaikutti tietysti varmaan sekin, että tuo letkusulija vetäisin tänne saunalle vedet, niin tämä kerkesi sammumaan ja siinä kohtaa me huomasin, että se oli mennyt vähän vinoon. Mutta kaiken kaikkiaan tosi hyvin pelannut ja sitten oli ehkä vähän jokseenkin tiukka maku pian sen sammumisen jälkeen ja mietin, että mikähän siinä auttaisi. En tehnyt mitään, se antoi olla tuossa tuhkakupin reunalla. Se oli hetken siinä ja ilman, että se pääsi sammumaan. Sitten tosi pitkiä, mutta hyvin heikkotehoisia imuja. Ja sitten se korjaantui. Maku parani heti. En tiedä, mikä oikku se oli, mutta tämä on tarjonnut kyllä todella hyvää sikaria. Alussa vahvaa pehmeyttä, lopussa vahvaa, rotevaa, pippurista kuitenkin pehmeää. Elikkä voimakkaita makuja, mutta pehmeällä reunalla, ei sellaisia särmikkäitä. Jos sitä pitäisi kuvailla esimerkiksi maalaamiseen, niin tämä maku on voimakas, niin kuin olisi jollain todella tumman punaisella maalattu, mutta ei pensselillä, vaan suikepullosta. Nyt alkaa menee savu jo aika ohkaiseksi. Tämä tuntuu lämpöiselle, mutta se ei jostain syystä maistu kovinkaan kuumalle se maku tai se savu tuossa suussa. Se on hyvin miellyttävää. Erinomainen pölli. Tosi arvokas. Reilusta päälle 10. Olisiko tämä nyt siellä jossain ihan karvana alle 15 euroa hintaluokassa. Suosittelen aloittelijoillekin, jos on varaa laittaa tämän verran ensimmäisiin sikareihin per kappale sekä haluaa kuitenkin rotevan ja hyvän kuubalaisen sikarin. Tämä varmaan kruunaa juhlan kuin juhlan. Ja kuitenkin on paljon halvempi kuin vastaavan kokoiset kohipat esimerkiksi. Niin ja sitten sanotaan, että kohipahan se pitää olla, niin ei se kyllä näin ole. Siinä maksaa se merkki taas ihan älyttömästi, vaikka niitäkin on erittäin hyvän makuisia. Partakas on tietysti yksi hyvä vaihtoehto ja onhan näitä vaikka kuinka paljon ja vaikka kuinka monta eri maata, mutta nyt kun on kuitenkin kyse Hoijodin Montereen Le Hoijodisan huonista, niin ei huono. Tämä sopii nähtävästi tällaiseen tilanteeseen. Tämä sopii vaikkapa toukokuun sikari-iltaan, niin kuin silloin edellisessä testissä. Ne sai Kanarialtakin ihan kohtuuhintaan noin 10 kappale. Olisi voinut muutama nostaa, mutta en ostanut ehkä ensi kerralla. Kaiken kaikkiaan hyvä ja mun mielestä ehkä jopa parempi kuin siinä ekas. Me nyt tässä ootellessaan kattelin sen videon, niin oottelin siis tätä sikarin loppumista. No en nyt sitä oottanut, mutta siis poltin tätä tässä ja kattelin videon. Niin pakko sanoa, että on tämä ehkä vähän parempi. 9.3 tuli silloin, niin nyt on pakko antaa 9.60. On tämä kyllä, tämä on oikeasti pirun hyvä sikari ja tuore kuin mikä. Tämähän on vasta reilun vuoden ikäinen, niin nyt täytyy pitää pidempää taukoa kuin se puoli vuosi. Ja minä luulen, että minä on tälle vielä kolmannen mahdollisuuden. Katsotaan, että onko tästä kymppiä vai ei. Ja olkoon ne sitten reippaat kypsempiä. Nyt se muuten sammui ja se on aika päättää siihen. Ja kiitos kun katselit tämän videon ja palataan taas ensi videon merkeissä. Morjes!